Niin. Voisitko vielä heittää se, mikä se oli näin se... Ai ja, tää tulikin tämmönen nyt, tämmönen video. Tässä me nyt sitten ollaan ja täällä on niinku tullut Skolkastoit ja Dobro Hui ja... Mut se kannattaa muuttaa tän, minä olen aivan selvin päin. Jos on viinapullo nähnytkin, niin se oli toisaalta tästä edellä. No ei oo kyllä siis, meillä on mitään viinaa nähty ikinä, että tämähän on ihan selkeä homma. Mun laseihin ei kyllä kuvaa niin, että, ei me, mut okei, tällä ihan tosta teppastaas taas, no niin.